siinä Helmi-projektissa kymmenkunta vuotta matkassa, niin siinä minä olen kohta pilannut niiden vetäjien päänkin, että ne on sanonut, että hänellä tekisi mieli kääntyä sinun puolelle, mutta kun se tiede on mukaan niin tärkeä, että sitä pitää puolustaa. Sinulta on varmaan paljon kyselty vanhaa tietoa sitä Helmen, mutta raakun. Sitä on vähän väliä aina uusittu niitä kysymyksiä. Joo. Minkälainen silloin aikana se raakkuhomma sitten oli, että näissä on varmaan ollut laskevissa joissa kaikissa oli. Joo, enimmäkseen oli kaikissa ja mitä alemmas mentiin ja niissä alemmissa jovissa, haarajovissa, niin niissä oli runsaasti sitä raakkua. Joo. Ja nehän oli vähän sen niin kuin vuolaampia vesiä siellä, mitä ylemmäs mentiin, niin sitä pienemmäksi ne sivuhaarat meni, että ei ollut oikeastaan tässäkään Kattajärven yläpuolella muuta kuin Hirvasjoki, joka oli raakkujoki suuremmassa mittakaavassa. Joo. Minkälaisessa laajuudessaan sitä Helmen kalastusta, mettästystä sitten oli täällä? Oliko täällä monta ihmistä niitä? Vai kävikö niitä silloin tällöin satunnaisesti joku kaikki? Sanotaan, että niitä oli parhaalla aikaa kymmenkunta vakituista Helmen kalastajaa ja sitten paikkakuntalaiset vähemmässä määrin, mutta ei paikkakuntalaisiakaan ollut kovin paljon siinä helmihommassa, että se oli jotenkin semmoinen, että vähän niin kuin lottohomma, että joka sai siihen kärpäsen, niin sitten se harjoitti sitä, mutta se alkuun pääsy oli monellekin hankala, että kun se jonkun kerran yritti ja eikä löytynyt, niin se jäi sitten sikseen se yritys. Joo. Siinäkin varmaan ei se helmikään joka raakussa ole, että siinä varmaan pitää olla tietotaitoa ja tuuria, että sen löytää. Joo, ja onko se tuurilla mitään tekemistä vai onko se ihan tietotaito? Se on määrätty koko, että niitä ei tavallinen ammattilainen niin ottanut niitä nuoria raakkuja ollenkaan ylöskään, että se otti vain semmoisen keskikokoisen ja sitten kaikkein suurimmat. Joo. Ja paikkahan sen ratkaisi melkein niin kuin eniten, että sitä sai nostaa satoja ja tuhansia raakkuja, ja jos nosti väärästä paikasta. Aivan. Ja se oli tuommoinen paikka, niin kuin tuossa tuo Kosken alusta pyörii nytkin, niin ja varsinkin tuo koste, niin se kun syksyllä meni hyhmän kanssa tuo joki semmoiseksi, että se rullasi tuon pohjan ja raakukki siitä matkaa ja viotti niitä, niin kelle se hiekkajyvänen meni huuleen, niin se putosi sitten siitä hyhmästä tuohon kosken alle, niin se siellä alkoi sitten vuosikymmenten aikana kehittyä ja siitä sitten piti sen helmenkalastajan ottaa ne aikoinaan vialle menneet raakut ja niistä löytyi ne helmet. Niin justi, joo, ja aivan. Tuolla yläjuoksulla saattoi olla jopa niin kuin Suomullakin Lotjanankoskessa, että siinä oli 200 neliöllä raakkua, niin niissä ei ollut yhdessäkään helmiä. Joo. Se pitää olla niin pikkunen se jyvänen silloin alussa, että se kun alkaa siinä helmiäis kuoren päällä pyörii, niin se kehittyy niin, kun vuosirenkaa puuhun, niin siihen helmeenkin kehittyy siitä
raakun kuoren sisällä siitä helmikalvosta, niin se pinta ja se, mitä enemmän se siinä saa olla, niin sitä suuremmaksi tulee. Aha. Mutta sitten käy niin, että kun sattuukin se jyvä olla semmoinen, että se tarttuu kannastaan kiinni siihen toiseen laitaan kuorta, niin se ei pyörikään enää sillä lailla ympyrää, siitä tulee nappimainen helmi sitten. Ja se on aika arvokas sekin, varsinkin sormukseen kun se istutetaan, niin se nappi pannaan sinne piiloon ja se oikea helmi tulee näköisille, niin siinä on sitten se arvokkuus, ettei ole tarvinnut rikkoa sitä pyöriää helmiä siltä kannan puolelta. Niin just aivan, se on valmiiksi jo. Joo. Luonto tehnyt sen muotoiseksi. Joo. Aivan. Minäkin silloin 9-vuotiaana Torkojovesta sain semmoisen 9,5 millin halkasijaltaan nappimaiseen helmeen ja minä pidin sitä sitten aikani panttina, mutta sitten lopussa minä sen möin ja siihen aikaan oli markalla melko huono arvo, niin minä sain siitä 5,000 siitä helmestä ja noin asian ja hintasuhteen valaisemiseksi, niin sillä olisi saanut 200 poronvasaa sillä hinnalla, niin siitä voitte arvostella sitten, että miten se olisi niin kuin nykyisen kurssin mukaan arvokas. Aivan. Että siihen aikaan, kun päiväpalkkakin saattoi olla 25 penniä, niin se oli raha arvossaan. Se ei ollut niin kuin nykyisin, että sitä pitää olla peukalohangallinen, jos mitä ostaa. Niin, jos aikoo suunnitella edes. Joo. Ja se on niin, no joo, arvokas tietenkin. Joo. Lapsuuden ajan muistona, että siihen aikaan ei ollut niitä täällä varsinkaan niitä ansiomahdollisuuksia, niin se oli erikoinen siinä mielessä, kun isähän se oli niin kuin ammattilainen siinä hommassa, mutta sillä pääsi sitten kiro, kun minä vein sen raakun sille nähtäväksi, että perkele, sinähän menet eelle nyt tässä hommassa. Takarekin meni ohi. Niin. Joo. Mutta minä sitten sodan jälkeen harjoitin vielä niin kauan, kun se 55 sitten loppui, tuli se rauhoitus raakulle, niin siihen asti kuljin tuolla Suomullakin. Ja me edesmenneen Mannermaan Kaukon Sotankylän kaupan pitäjän kanssa Suomulla kalastimme helmiä ja jonkun verran saatiin hyviäkin helmiä, mutta mulle kävi sitten niin onnettomasti, että minä semmoisen jonkun 300 raakkua puoleksi sukelsin siitä Lotjanankosken alta ja haaviin keräsin ne ja sitten minä istun sinne mättäälle aukoon niitä ja hyvän helmen näin sitten siinä, kun aukasin raakun ja huusin Kaukolle, että nyt se onnistui. Ja Kauko tietenkin innokkaana tulla tohotti kaveriksi kattoon ja siitä putosi varvikkoon ja me päivä kyllä seulottiin sitä varvikkoa, mutta helmi pysyy piilossa. Ja ei löyty? Ei. Oi, Ja minä nyt muistan sen suurin piirtein, että se ei ollut kuin jotain
6-7 milliä halkasijaltaan, mutta se oli ihan pyöriä ja virheetön. Että niin kuin isävaina sanoi asiantuntijana, että se virheetön helmi pitää olla niin kirkas, että kun se vaikka jollakin TF-fatille tai asetille pannee, niin se ei saa tehdä varjoa ollenkaan, että se on niin kirkas. Aivan. Mutta me tehtiin turhaa työtä sen hakemiseksi, mutta teki mieli hakia. Kyllä teki mieli hakia, mutta en mä loppujen lopuksi ymmärtänyt, että miten se katosi niin tarkoin. No se ei ollut teidän. Ei. No se varmaan kyllä jonkun verran harmittikin sitten kyllä. Joo. Joo, niistä suurista vahinkoista, jos minä alkaisin Huhtiheikistä, niin sehän on kuuluisa helmenpyytäjä kans oli aikoinaan ja asui tuolla Lounasjärvellä nykyisen Venäjän puolella ja siellä oli Kollanninjoki ja Karnijoki niin erittäin hyviä helmijokia ja se siellä kesän kalasteli helmiä ja lähti sitten nouseen tänne Raja-Jooseppiin ja siinä Leukakosken alla niin täytti veneen sitten ja meni sen kesän saaliit siinä repussa hukkaan ja eikä ole koskaan ilmestynyt se reppu sieltä joen pohjasta. Ja siinä oli se varjopuoli, kun kirves oli siinä repussa, niin se piti sen veen alla. Ja se arveli, että siinä oli kymmenkunta semmoista oikein hyvää helmiä ja sitten rosuhelmiksi sanottiin niitä huonompia helmiä, että siihen aikaankin niin se olisi ollut 10 000 potti. Just. Mutta se menetti arvokkaan saaliin. Se menetti arvokkaan saaliin ja siinä täällä Akujärvessäkin oli minun vaimon appivanhempia katajia nimeltään, jotka oli tuolta Torniosta tulleet tänne, niin se vanhin kataja kalasti kans helmiä tuolla ja se oli sitten sattunut tähän paikkaan, mutta tämä Huhtiheikki oli semmoinen vähän niin kuin erakkoluontoinen, niin se ei ilmassu sille katajallekaan sitä hänen vahinkoa, vaikka se oli eväitäkin kerjännyt tältä katajalta, että pääsi sitten pois sieltä jokivarresta, niin tällä katajalla olisi ollut tuohusvehkeet matkassa, niin ne olisi voinut sen repun löytääkin, kun olisi tuohusvalolla sen hakenut, mutta kun se ei Heikki sillä kertaa puhunut ja kataja sitten kävi kyllä sitä tutkimassa jälkeen, mutta sehän, kun se reppu liitottuu, niin se saattaa virran matkassa mennä 10 kilometriä, että se ei ollut enää niissä paikoin, mihin se oli jää. Niin. Ja toinen arvokas helmen katoamisjuttu oli sitten semmoinen kuin kulkumies Vekelius nimeltään, niin se pyysi tuolla Suonikylän perukalla ja se oli sitten siellä jollain kämpällä ollut niin kuin kortteeria pääasiassa ja tehnyt siitä niitä helmenkalastusreissuja ja sitten se oli tullut siihen uskoon, että tämä maailma seisoo paikoillaan ja kätkenyt ne parhaat helmet kiven alle ja sitten tulikin tämä suuri kapina saksalaissota ja se joutui lähteen sitten sillä lailla sieltä puoleksi karkaamalla, että ne helmet jäi sinne piilopaikkaan. Ja sitten meni tämä
raja semmoiseksi, kun se meni, että sinne ei ollut asiaa enää, niin ne on vieläkin siellä piilopaikassa. Oli se kiven alle. Minkälaista muuten se helmenkalastajien sitten keskenäinen, oliko se kuinka salaista toisilta vai? Kyllähän se oli verrattavissa kalahommaan, että ei kalamieskään aina kaverille sano sitä parasta paikkaa, että ei se helmen pyytäjäkään heti julistanut sitä paikkaa yleisesti tietoon, kun se oli vain noin, että jossakin siellä oli se. Joo, just, vähän kuin hillamies. Joo. Juhannuksen jälkeen alkoi se helmenkalastus ja tuossa elokuulla se yleensä loppui, kun veet alkoi jähtymään, niin se ei enää se kahlaaminen eikä sukeltaminen onnistunut, niin se silloin lopetettiin se homma. Joo. Ja sitten ne lähti. Sitten ne lähti taas omille teille ja joku jäi jollekin mettäkämpälle asumaan, joka oli esimerkiksi joku vanha poika, että sillä ei ollut sen parempaa kotiväkiä, niin se viihtyi siellä omissa oloissaan, mutta sitten toiset meni kotia tai kotipitäjiin astikin talveksi. Joo. Mutta se on mulle vähän utopinen juttu se raakun katuaminen, että onko se juuri niin ranttu sille humukselle, kun se todettu on, vai onko sitten nämä kalakantojen vähyyskin siinä yhtenä syynä, että se ei pääse leviään enää sillä lailla, kun se aikoinaan on levennyt. Eikö se lohikalojen mukanahan se, joo, lohikalathan sitä levitti. Mutta tästä lohikantojen levittämisestä onkin juuri jyrkkä näkemys ollut meillä noiden tutkijoiden kanssa, kun minä en siihen usko ainoana oppina, että se lohi voisi sen tehdä, koska se ei pääsekään niihin puroihin, missä raakkuja on ollut aikoinaan paljon. Että tämä tammukka on loppujen lopuksi se, joka kuljettaa sen raakun itiötoukan kituksissaan sinne ylävirtaan ja sitten se putoaa siellä aikoinaan, kun se kehittyy siihen pisteeseen, niin joven pohja tai sen puron pohja mutaa ja elää siellä sen lapsivaiheen semmoisen 4 vuotta ennen kuin se kasvaa sitten semmoisen kynnen kokoiseksi ja sitten se nousee pintaan. Joo. Ja siinä on vielä sitten siinä purossa niin täytyy olla jotain humusta tuolle raakun elinympäristölle, kun se elää niiden lanktoonien varassa, niin siellä pitää olla kortteikkova ja rytikkövä siellä puron latvoilla, mistä tulee se vesi, että se on edullista sille sikiämiselle. Aivan. Se ei voi olla ihan kaltiovettäkään sitten. Ei se saa olla ihan saivovettä tai sitä kaltiovettä. Joo, niin justiinsa. Joo, se selvä merkki tuossa, että tosiaan se esiintyy noissa purossa, mihin lohi ei ole koskaan noussut. Joo. Silloinhan se täytyy olla tosiaan joku muu kotamukka tietysti. Joo. Kyllä. Ja toisaalta niin näissä muutamissa paikoissa, missä se on kymmeniä tuhansia yksilöitä näitä raakkuja, niin minä olen sanonut niille, jotka on ollut viisaampia, että miten selität sen, että tässähän pitäisi olla tuhansia lohia, niin että ne pystyisi kuljettamaan niitä siemeniä paikasta toiseen, kun näitä
tämä populaatio on niin tiheä, että Lotjanankoskessakin arvioitiin, että siinä on 30–40 000 kappaletta näitä jo 8-senttisiä raakkuja, niin minä olen sitä mieltä, että tämä sikiämisvaiheen aikana niin nämä täytyy kehittyä nämä itiöt siinä paikan päällä ja ne laskeutuu aivan niin kuin sakkana siihen pohjaan ja kehittyvät siinä sitten paikoillaan ja sitten kun ne nousee sieltä sen 4-vuotisen kehitysvaiheen alussa ylös, niin ne jää siihen paikoilleen elämään, että siinä olisi kauhea vilinä, jos siinä olisi lohet puottamassa niitä siemeniä siihen, että niitä olisi tosiaan niin esimerkiksi niin kuin äsken sanon, että 200kin raakkua neliöllä, niin ei se minun päähän oikein mahu se. Joo, siinä ei oikeastaan paljon enempää mahu, jos on 204 siihen. Joo, ne on niin sitten jo kylkikyljessä. Joo, siitä ei pohjaa näe. Joo.